Joulu on herkuttelun aikaa ja mikä se toisikaan paremmin veden kielelle kuin perinteinen suomalainen joulukinkku. Aki, vieläkö se perinteinen kinkku on voimissaan vai ovatko suomalaiset kallistumassa kalkkunaan päin? Kyllä mä uskon, että edelleen se perinteinen hieno suomalainen kinkku on se ykkösvaihtoehto. Joskus se voi olla vähän ehkä pienempi pala, voisi olla vaikka kalkkunakin, mutta oleellista on kuitenkin se, että tehdään niin kuin hyvässä paistopussissa, jolloin se tulee mehukas ja hyvä. Ja tänään tehdään ehdottomasti mun mielestä hieno juttu, eli suomalainen luomukinkku. Mitenkä sä nyt sitten aloitat tämän kinkun valmistamisen? No oikeastaan lähtee siitä, että otetaan riittävän ajoissa se huone lämpöön. Sitten laitetaan uuni päälle noin 100 asteeseen. Ja nyt nämä kinkut on esisuolattu. Eli ne on ollut joko suolaliemessä tai sitten ne on tämmöisiä ruiskusuolattuja. Mutta käytännössä, jos ne on ruiskusuolattuja, niin hyvä ottaa muutama päivä aikaisemmin se jääkaappiin niin tasottumaan se suolaisuus. Entä sitten se itse kinkun paistaminen? No, aloitetaan siitä, että otetaan tänne paistopussi. Ja se kannattaa, nämä on tosi suuria, niin avaa sen tälleen ja pujottaa tämän kinkun tänne paistopussin sisälle. Sen jälkeen kun kinkku on tuolla pussissa, muistetaan se, että avataan pieni kulma siitä, että höyry pääsee pois. Paistomittari siihen kinkun pintaan ja laitetaan se niin, että se on keskiosassa tätä kinkkua, mutta varotaan, että ei se törmää siihen luuhun, että se näyttää silloin virheellisiä lämpötiloja. Ja sitten lopuksi vielä laitetaan se tällaiselle uunipellille, jolloin siitä kinkusta vapautuva neste jää kätevästi sinne pussin sisälle ja se uuni pysyy tosi puhtaana. Et useimmiten aika innoittaa pestä jälkikäteen, mutta näin me saadaan uuni pysyä puhtaana, kun käytetään paistopusseja. Entä sitten se kinkun liemi? Sitä on nyt täällä paistopussissa tallessa jonkun verran. Miten sen voi hyödyntää? Se on nimenomaan erittäin hieno maku ja lisäarvo sille kinkulle. Nyt täytyy vaan muistaa, että se on joskus aika suolainen. Et sitten sitä kannattaa vaikka vähän laimentaa vedellä tai kermalla tai omenasoseella tai jollain, että se suolaisuus ei tule niin voimakkaasti sieltä esille. Suurustetaan ihan vehnäjauhoilla ja tehdään sen aika ohut kastike, koska kinkku on kylmä, niin se kastike on kiva, kun se on lämpimänä. Liemet on kattilassa, niin mitä sitten seuraavaksi? Nyt avataan pussi. Ihan saksilla voitaisiin kevyesti avata, menee tosi nätisti auki. No millä tavalla sä ajattelit nyt sitten koristella tämän kinkun ja tuleeko tähän joku kuorutus? No joo, tässä on monta erilaista tapaa, mutta mä teen aina niin, että vähän lämpimänä irrotetaan tämä nahka tästä kinkusta. Sen jälkeen laitetaan siihen sinappia ja korppujauhoja. Sitten voi käyttää myöskin neilikoita, tehdä sellainen pieni ristikkäisviilto ja laittaa neilikoita. Mutta se on myös maustaa kinkkua, että kyllä mä ehkä olen sen aika perinteisen kuorotuksen kannalla. Sellainen reilu 200 astetta, 220 on nyt uunin lämpötila. Että siihen tulee hyvä väri tuohon korppujauhoon ja semmoinen 10 minuuttia riittää. Entäs jos kinkkua jää kovasti yli joulun jälkeen? Millä lailla sen voi hyödyntää? No yleensä se on kai hernekeiton lisäkkeenä pizzojen päälle, salaatteihin, pasteijoihin. Niin, mitä se sitten tehtäisiin? Tehtäisikö jonkunlainen koriste vaikka kinkulle? Joo, tehdään sellainen potkakruunu. Tämä on klassikko, tämä on mun mielestä erittäin hieno. Eli kaikki voi tällaisen tehdä. Tämä on kiva tehdä vaikka lasten kanssa yhdessä. Ensin otetaan tämmöinen leivinpaperi, arkin palanen. Taitetaan siitä tällaisia suorakaidekaistaleita. Tai onko tämä nyt suorakaidekaistale tai suurin piirtein kai on. Tällä ikään kuin rullalle. Joo, näin, että tehdään tämmöinen niin kuin näin. Ja sitten tämän jälkeen otetaan foliokaistale. Saman pituinen suurin piirtein, mitä on toi. Ja laitetaan se tähän pöydälle. Ja sitten tavallaan vuodataan tämä leivinpaperikaistale tällä foliokaistaleella. Noin. Ja sitten tämän jälkeen leikataan tähän tällaisia saksilla tämmöisiä noin sentin välisiä tai väliin tämmöisiä viiltoja, mutta jätetään kiinni tämä varsinainen kantaosa. Ja tämä jatketaan sitten ihan loppuun saakka. Noin. Sitten tämän jälkeen, kun kaikki on tässä valmiina, sitten me kääritään se vielä tällä tavalla. Pistetään tämän pari sormea noin, niin tulee tämmönen kruunu. Kyllä tässä on Ruotsi kuninkaallisetkin ihmeessä. Mä luulen, että Daniel, te värkkää tällaisen varmaan tähän jouluun. Kyllä. Ja nyt sitten päästään maistamaan tätä herkullista luomukinkkua.